mucho.
by somebody else. That's why I think it's hilarious. Like, when people like say that my body looks masculine or something like that, I'm just like, listen, just because my body was developed for a purpose other than fucking millionaires, doesn't mean it's masculine. I think it's feminine and badass as fuck because there's not a single muscle on my body that isn't for a purpose. Because I'm not a human. Welcome to Uniarts Helsinki. Welcome. Oh, welcome. I see beautiful faces. Beautiful faces. Helsinki. Are you here for the event? Are you here for the freshest art? There are people standing, not sitting down. Please, sit down. Please. We don't bite. No, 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 We no. don't bite at all. Please, there are some free seats over here, everyone. I see that the front row seat seems a bit empty. Are we scary? Empty chairs, Do we everyone. seem scary? Come. No, we're not scary. No, we're not. But do you know what we are? We are Innovators. bravest. Innovators. Bravest. We're also with huge assets. Freshest arts. Freshest art. Freshest. Bravest. The multi-layerest. Have you been here before? Have you been here before? Have you been? I see that I you've have been here definitely been here many times. Are you also a brave innovator? Oh, the brave. I see a brave innovator right in front of me. Do I see the headmaster in front of me? There are some people who are willing bravely to donate The money this and performance. assets. Donate this Financial support. performance. The fundraising systems. When it comes to Money, fundraising money, money, assets,
money, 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 money. The freshest, the bravest, the new innovative artists. Sit right in the front seat and donate now. This is an irreplaceable asset. There are some free spots over here, everyone. Please sit Free down. spots. After this, have some champagne. Champagne. Do you like champagne, new students? Have a glass of champagne. Do I see any newbies here, the new students? Tell me about your process here. Tell me about you are the innovative, Brave innovators to the bravest. please. Everyone finding their seats. If you want more of this, you better come next Saturday right here on this stage. Money, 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 fundraisers, artists. Saturday. Hello, we are in Helsinki. Lämpimästi tervetuloa Taideyliopiston lukuvuoden 2022 avajaisiin. Välkommen också för min del. A warm welcome also on my behalf, and thank you Sara Pirhonen and Antonia Atara for your performance deluxe. Minun nimeni on Jere Hölttä ja opiskelen Taideyliopiston Sibelius Akatemiassa klassista laulua laulutaiteen osastolla. Jag heter Sara Pirhonen och jag studerar skådespeleri här på TEAK. My name is Vivi Tigerstedt and I study classical accordion at the Sibelius Academy. How great it is to be all here today. Niin tosiaan. Tämähän on ensimmäinen kerta pariin vuoteen, kun avajaiset päästään järjestämään ihan oikealle live-yleisölle. Avajaisia voi seurata tässä torilla, ja lisäksi meillä on kisakatsomo Auditorio 1:ssä, jossa on lisää istumatilaa. Also, I could mention that the speech by the guest speaker is in Finnish, but here on the screen at the square we'll have subtitles in English and in Swedish. Nu fortsätter vi med rektorstal. Tervetuloa lavalle rehtorimme Carlo Hildén. Hyvät avajaisvieraat, ärade publik, dear guests. Tervetuloa avaamaan Taideyliopiston lukuvuotta 2022-2023. Tuntuu todella hyvältä nähdä teidät kaikki täällä kampuksella. Erityisen lämpimästi haluan toivottaa tervetulleeksi kaikki uudet opiskelijat. Rikastatte yhteisöämme energiallanne, odotuksillanne ja ajatuksillanne. Mutta yhtä tervetulleita ovat huolenne, pelkonne. Älkää ujostelko puhua niistä. Asioilla on taipumus järjestyä, kun niitä käsitellään yhdessä. Yksi yliopistomme arvoista on rohkeus, mutta se ei tarkoita pelotonta itsevarmuutta, vaan pikemminkin kyse on siitä, että uskallamme tunnustaa olevamme keskeneräisiä, epävarmoja, tarvitsevia ja rohkenemme kyseenalaistaa myös omat ajatuksemme ja oletuksemme. Tervetuloa rohkean yhteisöömme juuri sellaisina kuin olette. I counted that I've held some kind of a speech at
opening event of the academic year for about 20 times. And this is one of my favorite times of the year, not because I have to give a speech, but because we welcome all the new students, and the academic year opens in front of us with all its opportunities. There's nothing that yet has come in the way for our aspirations. The 2 previous years have, though, as we heard here recently, been a bit different. We have to open the academic year without the possibility to come physically together as a university community because of the corona restrictions. Against that background, it's especially important to see you all here. This time, preparing my speech, I found it quite difficult to decide what I wanted to say to you. On one hand, I would have liked to celebrate all of what we've been able to accomplish and focus on the joy of beginning the new academic year with all its wonderful opportunities. But somehow it's difficult to leave out the elephant in the room. And I refer to the world outside our university, which is even more turbulent and unstable than before. And that is something we all need to cope with. I've made the decision to bring the elephant on the stage, to welcome it and perhaps ask what the message is of this elephant in the room. As courage is one of our values, I think we need to openly address the emotional stress that the uncertainties bring, instead of trying to reassure ourselves that the uncertainties, instead of trying to reassure ourselves that everything is under control. Instead, I think we should accept and embrace the complexity and uncertainty we cannot change. I'll quote a slogan that became popular in our annual leadership seminar: just relax, nothing is under control. Viime vuonna uusien opiskelijoiden orientaatiojakso järjestettiin suurelta osin verkossa. Avajaispuheessa pidin puheen tyhjässä salissa kameran edessä olettaen, että todennäköisesti joku siellä jossakin kuulee. Kiertotalouden hengessä lainaan puhettani viime vuodelta. Perinteisesti olisimme äsken kätelleet, tervehtineet uusia ja vanhoja tuttuja, vaihdelleet kuulumisia, odotelleet puheensorinan hiljenemistä, istuneet vieri vieressä hiukan epämukavan tuntuisissa juhlavaatteissamme, ilma täynnä odotusta uuden alusta ja ihmisjoukon tuomasta lämmöstä. Mutta nyt olemme kukin omien laitteittemme ääressä. Joku vilkuilee samalla sähköpostia, toinen keittelee kahvia tai istuu junassa. Olemme oikeastaan täällä ihan kahden kesken, sinä ja minä, laitteittemme yhdistäminä. Samalla kun jatkat siellä päivätoimiasi, voisin kertoa hiukan ajankohtaisista asiasta, jos sopii. Ja saanhan sinutella. Jos ei sovi, voit koska tahansa sulkea laitteen ja laittaa minut äänettömälle. Miten oudoissa olosuhteissa me olemmekaan toimineet. Ja miten mahtavaa on se, että voimme olla tässä tänään jakamassa tätä hetkeä. Miltä juuri sinusta tuntuu nyt olla kaikkien näiden kokemusten jälkeen tässä? Ehdotan, että vähän tunnustellaan sitä, miltä tämä hetki tuntuu. Ja ehkä tämmöisen pönötyksen poiston hengessä, niin uskon, että tälle yhteisölle voi heittää sellaisenkin haasteen, että jos tämä tunne saisi jonkun äänellisen ilmaisun tai liikkeen tai jonkun muun, niin mikä se olisi? Kokeillaan vähän. Pari viime vuotta ovat olleet monella tapaa poikkeuksellisia ja kuormittavia. Osa kuormituksesta liittyy kielteisiin kokemuksiin yksinäisyydestä, arjen tuttujen kannattelevien rutiinien häiriytymisestä, epävarmuudesta liittyen toimeentuloon ja oman ammatin harjoittamisen mahdollisuuksiin sekä huoleen koko planeettamme tulevaisuudesta. Mutta myös positiiviset asiat ovat kuormittaneet. Esimerkiksi uusiin tai uusittuihin tiloihin siirtyminen, opetussuunnitelmauudistus, tutkimuksen kansainvälinen kokonaisarviointi,
tuntiopettajien aseman vahvistamiseen liittyvä paikallisneuvotteluprosessi, opetuksen, tutkimuksen ja taiteellisen toiminnan toteuttaminen koko ajan muuttuvissa olosuhteissa ja niin poispäin. Kaikki nämä ovat olleet motivoivia, tärkeitä ja onnistumisen kokemuksia tuottavia asioita, mutta silti hyvin työläitä ja vaativia. Koko yhteisöstä on tullut vahva viesti ylikuormituksesta. Haluan omasta puolestani esittää koko yhteisölle suuren kiitoksen paitsi näistä tärkeistä onnistumisista ja tuloksia tuottaneista venymisestä, myös siitä, että olette olleet toistenne tukena. Olette etsineet uusia tapoja edistää hyvinvointia ja yhteisöllisyyttä. Erityisen kiitoksen haluan osoittaa kaikille teille, jotka olette eri tavoin tukeneet niitä opiskelijoita, joiden jaksaminen on ollut koetuksella. Opintopalveluiden henkilökunta, opintopsykologit, yliopistopapit, ylioppilaskunta, opettajat, opiskelutoverit, kaikki henkilökunnan jäsenet, jotka ovat osallistuneet tähän. Ja samalla haluan myös tähän liittyen suositella kaikille tutustumista uuteen verkkosivujemme opiskelijan sivustoon. Sinne on kaiken muun hyödyllisen tiedon lisäksi koottu todella selkeästi avainasiat kaikista hyvinvointiin liittyvistä palveluista ja tukimuodoista sekä paljon hyödyllistä ja mielenkiintoista tietoa siitä, miten itse voi huolehtia omasta opiskeluhyvinvoinnistaan. Minusta tämä on hyödyllistä tietoa ihan riippumatta siitä, onko professori, tuntiopettaja, suunnittelija, opiskelija, alumni tai joku muu, kuka tahansa, joka on kiinnostunut, miten voi luoda edellytyksiä omalle oppimiselle, kehitykselle ja hyvinvoinnille ja kuinka rakentaa turvallista ja hyvinvointia edistävää yhteisöä. Käykää katsomassa opiskelija.uniarts.fi ja valitkaa sieltä kohta arki ja sen alta hyvinvointi. Askelmerkit kohti parempaa arkea on aseteltu rakkaudella ja viisaudella. Vi har fört många diskussioner i universitetets ledning och styrelse om vad som ligger i grunden för personalens och studerandenas upplevelse av ökad stress, som egentligen alla universitet och hela samhället lider av. Stressreaktionen i sig är en positiv sak som fungerar bäst i situationer där det upplevda hotet är konkret och kortvarigt. Problematiskt blir det när förändringarna som skapar stress är långvariga, ambivalenta och svåra att påverka. Då finns det en risk att stressreaktionen blir kronisk och försämrar vår resilienskapacitet och välmående. Och det här är någonting som jag tror att vi alla måste vara ganska medvetna om, att den risken finns nu. Och vi har själv mycket vi kan göra för att minska den risken. Stressireaktioon liittyvä ajattelun kapeutuminen ja ylivireystila auttavat vaikkapa auton väistämisessä erinomaisesti, mutta monimutkaisten planetaaristen ongelmien ja tulevaisuushaasteiden ratkaisemisessa niistä on lähinnä haittaa. Stress, according to one definition, refers to the psychological and physical reactions that evoke when our experience of the inner or outer reality conflicts with what we are used to expect. The last years and months have brought us constant situations that conflict with what we are used to or expect and triggers a stress response in our bodies and minds. These reactions may be life-saving in some situations, but can be harmful for our creative capacity and our ability to find innovative solutions to complex challenges. And that's what we are doing in the university. Stressi siis syntyy silloin, kun elämä ei vastaa odotuksiamme. Nämä odotukset eivät ole vain omiamme, vaan sosiaalisesti rakentuneita tarinoita, joihin peilaamme omaa elämäämme. Professori Hannu Heikkinen kirjoittaa aiheesta seuraavasti. Tulkitsemme maailmaa alati kehittyvänä kertomuksena, joka saa alkunsa ja liittyy aina uudelleen siihen kulttuuriseen kertomusvarantoon, jota kutsumme tiedoksi. Samoin me ihmiset ymmärrämme itsemme kertomusten kautta. Toisin sanoen rakennamme identiteettiämme tarinoiden välityksellä narratiivisesti. Vastaus kysymykseen kuka olen tuotetaan joka päivä uudelleen tulkittavana minä-tarinana. Ja nyt näihin kertomuksiin on syntynyt aukko. Erilaisten kriisien värittämässä maailmassa, jossa sosiaalinen media ja tiedotusvälineet elävät
ruokkimalla pelkojamme ja ennakkoluulojamme, meidän on yhä vaikeampi kuvitella tulevaisuutta, jonka varaan omaa elämäntarinaamme rakentaisimme. Tarinaan, jossa päähenkilönä on jatkuvalle talouskasvulle pohjautuvan hyvinvointivaltion täydellistäminen, on yhä vaikeampi kuvitella uskottavia jatko-osia. Olo on kuin käsikirjoittajalla, joka toisen tuotantokauden alussa saa kuulla, että päähenkilöt irtautuvat yhteistyöstä. Miten tämä tarina jatkuu tästä? Ja tässä tullaan aiheen positiiviseen puoleen. On vaikea kuvitella tässä ajassa merkityksellisempää ja tärkeämpää tehtävää kuin se, jonka äärellä tämä yliopistoyhteisö on. Kun maailman tulevaisuus riippuu ihmismielen kyvystä kuvitella ekososiaalisesti kestävä tulevaisuus ja luoda sinne johtavat yhteiset tarinat, tuntuu mahdollisuuksien luominen nuorten taiteilijoiden kehitykselle maailman tärkeimmältä asialta. Olli-Pekka Heinosen taannoista kirjoitusta vapaasti siteeraten: tarvitsemme turvallisia tiloja pohtia, surra, ymmärtää ja kytkeytyä ihmisenä olemisen peruskysymyksiin. Juuri niihin kysymyksiin, jotka olemme unohtaneet oikeiden vastausten, lineaarisen kehityksen, yksilöllisen egoismin ja järkeen nojaavan materialismin maailmassa. On uskallettava kysyä isoja kysymyksiä, jotta löytyy rohkeita vastauksia. Edessä voi olla epämiellyttäviäkin keskusteluita ja niitä kohti on uskallettava mennä. On ilo olla osa tätä yhteisöä, jolla on kyky kurottaa ohi totutun ja tutun. Taideyliopisto voi muodostaa tällaisen turvallisen tilan, jossa voimme taiteelle ominaisella, kokonaisvaltaisella tavalla lähestyä ihmisenä olemisen peruskysymyksiä. Voimme tarjota maailmalle välineitä käsitellä syvästi elämäämme muuttavaa murrosta, tuomalla tutkitun tiedon rinnalle taiteellista ajattelua, intuitiota, empatiaa, mielikuvitusta, vapaata assosiointia ja tunne-elämän ja kokemusmaailman kokonaisvaltaista hyödyntämistä. Kun Suomessa nyt vallitsee laaja yhteisymmärrys tarpeesta panostaa tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminnan kehittämiseen, on meidän tehtävämme pitää huolta siitä, että taiteella on tässä kokonaisuudessa keskeinen rooli. Kesällä päättyneen varainhankintakampanjamme hieno tulos, reilut 3,5 miljoonaa euroa, antaa uskoa ja mahdollisuuksia tähän työhön. Kiitos kaikille lahjoittajille, jotka näkivät työmme tärkeyden ja luovat lahjoituksillaan edellytyksiä tulevaisuuden taiteelle. Another important responsibility of our university lies in building a sustainable future for the arts. The sector, shaken and stirred by the pandemic, needs wide-ranging support and cooperation in order to flourish in a way that our country desperately needs to become ecologically and socially sustainable. The reconstruction program that we've launched consists of several projects. We've recently launched the UniArts Hub, whose task is to support students and professionals in the field in developing new forms of entrepreneurship suitable for the field of art. In addition, we are launching a program that aims to support freelancers in striving to create a sustainable future for the cultural sector. The program is funded by the Ministry of Education and Culture, and it will offer training and services at no cost to art professionals. Other initiatives are also being worked on. Jag vill ännu nämna arbetet vi satt igång för att skapa de nationella visionerna för konstfostran och konstutbildning inom musik, bildkonst samt teater, dans, cirkus och performanskonst. Arbetet kommer att slutföras under hösten och visionerna lanseras i november. Ni är alla varmt välkomna till lanseringsevenemanget i Svenska Teatern den 14 november. Meillä on siis edessämme lukuvuosi, jota leimaa toisaalta maailman epävarmuus ja toisaalta monet todella merkityksellisesti vaativat tehtävät. Muutoksen keskellä meidän on tärkeää keskittyä siihen työmme syvään ja merkitykselliseen ytimeen, joka ei muutu. Luodaksemme turvalliseen tilaamme avaruutta, on meidän pystyttävä erottamaan se, mistä voimme luopua ja mitä varjelemme. Murroksen keskellä tarvitsemamme toivo ja pysyvyys rakentuu sille, jonka koemme pysyvästi merkitykselliseksi olosuhteista riippumatta.
and I'm reaching the end of the speech. I know that those of you who are standing are eagerly waiting for me to stop, and there's not much to come. But I want to say that the Czech statesman, author, poet, and playwright Václav Havel writes about hope in his book Disturbing the Peace. The kind of hope I often think about, I understand as a state of mind, not a state of the world. Hope is not prognostication. It's an orientation of the spirit, an orientation of the heart. It transcends the world that is immediately experienced and is anchored somewhere beyond its horizons. Hope, in this deep and powerful sense, is not the same as a joy that things are going well, or willingness to invest in enterprises that are obviously headed for early success, but rather an ability to work for something because it's good, not just because it stands a chance to succeed. The more unpromising the situation in which we demonstrate hope, the deeper that hope is. Hope is not the same thing as optimism. It's not the conviction that something will turn out well, but the certainty that something makes sense, regardless of how things will turn out. Viimeisenä haluan nostaa esille juhlimisen tärkeyden. Epävarmuuden keskellä ilon jakaminen ja elämän juhliminen on suoranainen velvollisuutemme. Tämän avajaistilaisuuden lisäksi meillä on lauantaina mahdollisuus inspiroitua upeasta ohjelmasta, kun uusi kaupunkifestivaalimme UniArts Fest valtaa Sörnäisten kampuksen. Ylioppilaskunnan vuosijuhlat ovat myös uusi hieno traditio, joka päästään kokemaan lokakuussa. Sillä saamme ja monilla muilla juhlilla ja ilonaiheilla, jota juhlikaamme aina kun sellainen tulee vastaan, voimme paikata pandemian aikaan saamaa ilovajetta ja samalla ehkä nostettua Suomeakin maailmankartalle. Maailman onnellisin kansa pitäköön huolta maineestaan myös juhlimalla ja tanssimalla aina tilaisuuden tullen. Hyvät taideylioppilaiset ja avajaisvieraat, on hienoa aloittaa kanssanne uutta akateemista lukuvuotta. Olemme pieni yhteisö, jolla on suuri tehtävä. Toivotan kaikille onnea ja menestystä työssämme ja opinnoissamme. Jag önskar er alla ett meningsfullt och framgångsrikt läsår. I wish you all success in the important work you're doing. Remember, relax. Nothing is under control. Seuraavaksi annan puheenvuoron tiede- ja kulttuuriministeri Honkoselle, joka olisi kovasti halunnut olla fyysisesti kanssamme täällä, mutta joka työmatkan vuoksi on estynyt ja on vain videon välityksellä. Hänelle luovutimme raportin keväällä koskien toimenpiteitä kulttuurialan tulevaisuuden turvaamiseksi. On ollut hienoa nähdä, että alamme merkitys on tunnistettu ja poliittista halua ratkaista haasteita on olemassa. Luovutamme puheenvuoron ministeri Honkoselle. Tervetuloa. Arvoisat juhlavieraat, taideyliopiston henkilökunta ja opiskelijat. Minulla on suuri ilo ja kunnia olla tänään juhlistamassa kanssanne taideyliopiston alkavaa uutta lukuvuotta näin etänä. Aloitin työni hallituksessa tiede- ja kulttuuriministerin tehtävässä huhtikuun lopulla. Ministerikokemukseni ei ole vielä siis sangen pitkä. Tästä huolimatta olen vakuuttunut siitä, että omassa ministerin salkussani ja tehtävässäni yhdistyvät tulevaisuuden tekemisen kannalta oleelliset rakennuspuut. Koulutus, tutkimus, tiede, korkeakoulut, kulttuuri, taide, nuoriso ja liikunta. Taideyliopisto on korkeakoulustamme se, missä suuri osa näistä edellä mainituista tulevaisuuden rakennuspuista todella kohtaa toisensa. Siinä yhdistyy usean eri taiteenalan ylin opetus, tutkimus ja taiteellinen toiminta. Taideyliopistoa synnytettäessä johtoajatus oli, että sen kaltaista opinahjoa tarvitaan, jotta Suomen yliopistolaitos muodostuisi tasapainoiseksi kokonaisuudeksi. Uutta luovana, kriittisenä voimana taiteen vapaus on yhtä tärkeä arvo kuin tieteen vapaus. Ministerikauteni alku osui myös taitekohtaan.
Kulttuuriala oli kärsinyt monta muuta alaa enemmän koronapandemian vaikutuksista ja alalla koettiin suurta huolta ja ärtymystäkin. Poikkeuksellinen tilanne ei olisi voinut jatkua enää yhtään pitempään. Onneksi pandemia on nyt hellittänyt otettaan ja tänä kesänä kulttuurin tekijät ovat päässeet taas tekemään työtään ja yleisö nauttimaan kulttuurielämyksistä. Huojentuneisuus ja ilo on ollut käsin kosketeltavaa. Jos jotakin hyvää etsii pandemia-ajasta kulttuurialan kannalta, niin se on ehkä siinä, että nyt taiteen ja kulttuurin arvoa ja merkitystä yhteiskunnassa ymmärretään aiempaa selkeämmin. Se, mikä pandemia-aikana on elämästämme puuttunut, näkyy nyt paremmin. On toki aiemminkin tiedetty tutkimustenkin valossa, että taide ja kulttuuri edistävät ihmisten kokonaisvaltaista hyvinvointia. Pandemian ja rajoitusten myötä asia kuitenkin konkretisoitui uudella tavalla. Samoin taiteen ja kulttuurin merkityksestä taloudelle ja työllisyydelle on puhuttu aiemmin. Nyt ymmärretään paremmin, että kyse on todellakin varteenotettavasta elinkeinotoiminnasta. Myös ammattien kirjo on alalla hyvin moninainen. Kun menemme kuuntelemaan festivaaleille suosikkiesiintyjäämme, näemme ehkä paremmin myös sinne lavan taakse. Eli kaikkeen siihen työhön ja toimintaan, joka esiintyjän esiintymiseen ja siitä nauttimiseen tekee mahdolliseksi. Pandemia toi siis kulttuurialan asiaa enemmän esille ja samalla paljasti sen ominaisluonnetta. Tästä lähtökohdasta on nyt hyvä lähteä rakentamaan alan tulevaisuutta. Siinä taas ei ole kyse vain pandemian aiheuttamista vaurioista toipumisesta, vaan myös aivan uudenlaisten haasteiden kohtaamisesta ja niihin vastaamisesta. Toimintaympäristö on murroksessa kaikkialla yhteiskunnassa, myös taide- ja kulttuurialalla. Esimerkiksi digitalisaatio ja alustatalouden kehittyminen antaa alalle uusia myönteisen kehittymisen mahdollisuuksia, mutta tuo mukanaan myös ongelmia. Edeltäjäni asetti viime vuonna laajapohjaisen taiteen ja kulttuurin toimintakenttää edustaneen työryhmän ratkaisemaan näitä haasteita. Tämä kulttuurin tulevaisuusryhmä sai työnsä valmiiksi kesäkuussa. Työryhmän raportti ei ole suunnattu niinkään alan toimijoille, vaan herättelyksi muulle yhteiskunnalle, erityisesti meille päätöksentekijöille. Juuri siksi raportissa on tuotu monin tavoin esiin taide- ja kulttuurialan merkitystä ihmisille ja yhteiskunnalle. Sen keskeisin viesti päättäjille on, että kulttuuri on kansakunnan tärkeintä pääomaa ja sen vaaliminen ja toimintamahdollisuuksien tukeminen on investointi tulevaisuuteen. Raportissa sanotaan myös suoraan, että kulttuuri- ja taidealalla koetaan ymmärryksen ja arvostuksen vajetta muun yhteiskunnan ja päätöksentekijöiden taholta. Tähän halutaan nyt muutos. Raportti viestii vahvasti myös siitä, että alan kasvupotentiaali ei realisoidu itsestään, vaan siihen tarvitaan rahoituksellista ja muuta tukea. Työryhmä ehdottaa, että taiteen ja kulttuurin rahoitus valtion talousarviossa nostetaan 1% talousarvion menoista vuoteen 2027 mennessä nykyisestä 0,8%. Työryhmän ehdotukset on tarkoitettu seuraavaa hallituskautta varten. Tiedämme varmasti kaikki, miten haastavassa tilanteessa olemme yhteiskuntana taloudellisesti nyt ja ensi keväänä, kun puolueet neuvottelevat silloin hallitusohjelmasta. Erilaisia perusteltuja rahoitustarpeita on pöydällä paljon. Kulttuurialaa koskeva tavoite on siksi varmasti haastava, mutta on hyvä, että se on nyt vahvasti pohjustettu ja perusteltu. Tärkeää työryhmän esityksessä on kuitenkin myös se, että valtion, kuntien ja yksityisen sektorin tulee lisätä yhteistyötä ja monikanavaista rahoitusta kulttuuriin ja luovien alojen kehittämistoiminnassa. Yhteistyön lisäämistä tarvitaan myös hallinnonalojen välillä, tai vähintäänkin yhteistyön tehostamista. Työryhmä vaatii itse asiassa kulttuurin ja luovien alojen edistämiseen liittyvien hallinnonalan rajaesteiden poistamista. Luovien alojen edistäminen ei koske vain opetus- ja kulttuuriministeriötä, vaan myös monia muita ministeriöitä. Elinkeinopoliittisessa ulottuvuudessa erityisesti työ- ja elinkeinoministeriötä ja hyvinvoinnin edistämisessä, mutta myös luovan työntekijöiden sosiaaliturvakysymyksissä sosiaali- ja terveysministeriötä. Tulevaisuustyöryhmä nostaa raportissaan erityisen vahvasti esiin freelancereiden tilanteen. Juuri he kärsivät eniten pandemia-aikana. Mutta toisaalta freelanceriuteen liittyvät ongelmat eivät ole uusia. Näiden ongelmien ratkaisemisella on kuitenkin tulevaisuusperspektiivissä uudenlaista painoarvoa, kun yhteiskunta laajemmin on kehittymässä siihen suuntaan, jossa vakinaiset työsuhteet ovat todellisuutta yhä harvemmille, kuten työryhmä toteaa. Hyvät kuulijat, yliopiston henkilökunta ja opiskelijat. Olen todella tyytyväinen siitä, että taideyliopisto on ollut aloitteellinen ja on osallistunut aktiivisesti keskusteluun taide- ja kulttuurialan tulevaisuudesta. Taideyliopiston tuleekin kantaa vastuuta taidealan uudistumisesta. Tämä on varmasti yksi taideyliopiston
alkavan lukuvuoden ja lähitulevaisuuden suurista haasteista. Millaista osaamista taideala tarvitsee tulevaisuudessa ja millaisilla toimintamalleilla ja yhteistyömuodoilla taideala pääsee eteenpäin? Se, että taideyliopisto on omassa kulttuurialan tulevaisuustyössä kiinnittänyt huomiota alan ansaintamallien kehittämiseen, osoittaa, että yliopisto kantaa huolta paitsi opiskelijoidensa osaamisesta, myös työllistymisestä. Vuorovaikutus ympäristön ja muun yhteiskunnan kanssa on erittäin tärkeää. Yliopiston oma jälleenrakennusohjelma on oikean suuntaista ja oikea-aikaista reagointia muuttuneeseen tilanteeseen. Toivon, että tehdyt selvitykset ja aktiivinen vuorovaikutus taide- ja kulttuurikentän kanssa vaikuttavat vahvasti yliopiston oman toiminnan kehittämiseen. Yksi esimerkki vaikuttavasta tulevaisuustyöstä on yliopistossani käynnissä oleva mittava opetussuunnitelmien uudistaminen. Taideyliopiston keskeisimpänä tavoitteena on alusta saakka ollut kehittyminen yhdeksi kokonaisuudeksi, jossa alojen välinen vuorovaikutus vahvistaa vapaita taiteita ja luo pohjaa luovuudelle, yhteiskunnan, kulttuurin ja talouden kehittymiselle. Siksi olen tyytyväinen, että käynnissä olevaa opetussuunnitelmien uudistamistyötä tehdään yliopistotasolla yhdessä. On tärkeää, että opetussuunnitelmatyössä kiinnitetään huomiota erityisesti työelämävalmiuksien kehittämiseen sekä opiskelijoiden hyvinvointitekijöihin ja opintojen kuormittavuuden vähentämiseen. Hyvät juhlavieraat, taideyliopisto tulee olla avoin kohti ympäröivää kaupunkia, yhteiskuntaa ja maailmaa. Tämä vaatii hyvien toimintaedellytysten, kuten toimitilojen lisäksi rohkeutta, uteliaisuutta ja näkemystä tulevaisuuden kehittämissuunnasta. Uskon, että taideyliopisto pystyy lisäämään eri alojen taiteen tekijöiden, opiskelijoiden, opettajien ja tutkijoiden rikastavaa vuorovaikutusta ja kohtaamisia niin yliopiston sisällä kuin laajemminkin taide- ja kulttuurielämässä. Pidän rohkeutta, uteliaisuutta ja uusiutumiskykyä keskeisinä tekijöinä, joilla taideyliopisto voi ottaa paikkansa tulevaisuuden taide- ja kulttuurielämän suunnan näyttäjänä. Näillä ajatuksilla haluan toivottaa taideyliopiston opiskelijoille ja henkilökunnalle onnea, menestystä ja iloa alkavalle lukuvuodelle. Thank you, Karlo Hilden and Petri Honkonen. Täällä taideyliopiston Sörnäisten kampuksella onkin meneillään varsinainen juhlaviikko. Tänään on nämä lukuvuoden avajaiset ja lauantaina saamme nauttia taideyliopiston oman festivaalin UniArts Festin tarjonnasta, johon rehtorikin puheessaan jo viittasi. Festivaali on täynnä upeita esityksiä taideyliopiston opiskelijoilta, opettajilta ja alumneilta. Lämpimästi tervetuloa sinnekin. Konstuniversitetets studerande studerar alltså i 2 campus här i Helsingfors. Nu för tiden har vi både Bildkonstakademin och Teaterhögskolan här. Och Sibeliusakademin har sin undervisning i Tölö. And also, the university has 2 more locations, one in Kuopio and one in Seinäjoki. Let's move on to some performances by our students. First, we're going to see a performance by Rafael Ball. Ja Rafaelin esityksen jälkeen kuulemme taideyliopiston ylioppilaskunnan puheenjohtajan Johannes Pessin puheen. It is the first time in my life. I want to do it good because some important people are here, so I want to do it good, like to maybe fail a bit, but not totally, like still succeed in the failing. Look at this big glass ceiling. Like, can you imagine that the sky will fall? What if the sky will fall here? At some point, something may fall from the ceiling. A very long story, or may not fall. What to do when the feeling is like you losing everything? Like how to gather things back
inside. This place is as old as the number of wooden paving stones that make the floor. Can paving stones be wood? I did forget my costume at home, so that's why I'm wearing this outfit now. Like if I fail now, like would it be forever? Because this is recorded, so would it be forever if I fail now? Or maybe can I do it tomorrow again? Can I do it better tomorrow? Like would there still be an opening ceremony tomorrow at the same time? What are we all doing here? What are we all doing here? Oh, I didn't know that there would be so many of you today. I heard also that there is a streaming in the other room, but there is 30-second delay, so if you want to watch the show, 30-second delay, you can also like go back and forth in the past and in the future, in the present at the same time. Stop! Let's watch the stage. I'm watching the stage with you. There's something happening there. And there are things happening everywhere, in all of us. Okay, I'm gonna check. No, I'm gonna stay first here. I wanna stay here. This is safe. This is like very safe that it doesn't. I tried it before. I tried it with the technicians. We've been trying it. It doesn't move. It will never move. It will stay after this building will end, after everything will end. Okay, I need to go down. I need to check the other room first. Oh, it feels like when I was there, like behind there was someone. They came behind and they told me, "Good luck." And I was so happy of that. I will never enter the stage. I will never step on this stage. I will just watch with you. There is some noise happening there. Oh, we can. So I'm gonna check the room. Oh. Yes, I can see me. I can see you. You are on the screen. If some people want to come here, there are 100 seats, so please come. Oh. But now it's the time, like in the moment I was coming in, and now I'm coming out. And I'm sure I'm there now. I'm sure I'm there, and I'm sure you're here. Oh. Someone said something. Yes. Yes. But at the same time, the things are happening here, and I feel... What is happening here? This is a ceremony. Who are you? I was asked to... Who are they? They are people who want to attend the ceremony. Where are you now? I'm not on the stage. I'm down the stage. I'm sitting on... Were you here before this place was built? Yes, I was here. I was made of wood, like this. Like How long this event will last? It will last forever, so please stay. What are you looking at? I'm looking at so many people. What if everything would stop now? It doesn't matter. We can do something else. We can go outside and have a walk. When is it going to start? It will never start. Never. It's raining. How long has the yellow shirt been here? You mean this one? Since the whole summer, or for the whole... How many actions are happening here at the same time? So many, like you are turning your head and you're looking there, and then... Are we all one and the same body? Yes, we are all one and the same body. I try to gather all of us. Now I try to gather all of us. It's coming. Everybody has someone to relate with? I hope so. I can relate with you. You can relate with them. And does anybody feel lonely? I don't feel lonely. I feel surrounded by you. So much. How far apart are you from each other?
It's quite far. 2, 3, 4. Is this the one and only time ever you will all be together? Yes, it's crazy. This will maybe never happen again. Like all of us like this in this constellation, never. Can you all breathe together? Yes. Let's not move. Just for a second. Just to acknowledge that we are here, now, and that this will never happen again. Never, ever again. Let's not move. Let's suspend our thoughts. Now, a little bit more. Suspend, suspend, suspend. And now let it go. Thank you. Arvoisa rehtori, juhlapuhuja, hyvät opiskelijat ja kaikki te taideyliopistolaiset. Lukuvuosi on lähtenyt käyntiin ja onpa tosiaankin mukava nähdä teidät kaikki täällä yhdessä. Tuon teille ylioppilaskunnan ajatuksia lukuvuoden alkuun ja toivon, että voin nostaa keskustelun joitain meille opiskelijoille tällä hetkellä ajankohtaisia ja tärkeitä asioita. Elämme tosiaankin haastavaa maailmanaikaa, joka heijastuu meidän opiskelijoiden elämään ja arkeen monella tapaa. Sotien ja globaalien kriisien lisäksi opiskelijoita puhuttavat hyvinvointiteemat ja mielenterveyskriisi. Opintojen ja niissä pärjäämisen luomat paineet näkyvät opiskelijoiden henkisessä ja fyysisessä jaksamisessa. Taideyliopiston opiskelijat tasapainoilevat intohimoalan opiskelemisen ja oman taiteilijuutensa kehittämisen sekä yliopiston asettamien valmistumispaineiden alla. Omasta hyvinvoinnista huolehtiminen on tässä yhtälössä vaikeaa, ja opiskelijan oman roolin lisäksi haluan painottaa yliopiston vastuuta siitä, etteivät nämä paineet kävisi meille opiskelijoille kestämättömiksi. Meillä ei ole varaa siihen, että opiskelijat jättävät opintonsa kesken sen takia, etteivät pysty saattamaan niitä määräajassa loppuun oman jaksamisen, taloudellisten paineiden tai koulutustarjonnan kankeuden takia. Ylioppilaskunta haluaa olla aktiivisesti yliopiston tukena auttamassa löytämään ratkaisuja opintojen suorittamisen helpottamiseksi. Olen ollut erittäin iloinen siitä, että yliopisto on jakanut huolemme opiskelijoiden hyvinvoinnista ja että olemme saaneet myös ministeriöltä tukea tähän työhön hankerahoituksen muodossa. Työn merkitys ei kuitenkaan vähene. Toivommekin ylioppilaskunnassa, että esimerkiksi toiseen opintopsykologiin löydetään pysyvä rahoitus. Uskon, että käynnissä oleva opetussuunnitelmien uudistustyö luo liikkumavaraa opintojen suorittamiseen, mikä osaltaan jouduttaa opintojen etenemistä ja tarjoaa ratkaisuja opintojen kuormittavuuteen. Mielestäni on tärkeää, että opintojen suoritustapaa ja sisältöä tarkastellaan huolella. Opiskelijoilla tulisi olla mahdollisuus osoittaa osaamisensa esimerkiksi tenttimällä ja opintojen hyväksilukua tulisi helpottaa. OPS-uudistustyössä on tärkeää, että opiskelijoiden ääni tulee kuulluksi, jotta kurssitarjonta ja kurssien sisältö palvelisi parhaiten taideopiskelijoiden valmiuksia tulevaisuuden taide- ja kulttuurikentällä.
Olen iloinen myös siitä, että tiede- ja kulttuuriministeri nosti omassa tervehdyksessään esille työelämäopintojen merkityksen. Haluan lämpimästi suositella kaikille läsnä oleville opiskelijoille ylioppilaskuntatoimintaa. Jaostot, ainejärjestöt, ylioppilaskunnan hallitus ja muu toiminta yliopistossa tarjoavat erinomaisia mahdollisuuksia siihen, että me opiskelijat saamme sellaisia taitoja, joita me tarvitaan tulevaisuuden työelämässä ja yhteiskunnassa. Hyvät opiskelijat, olen puhunut yliopiston vastuusta opiskelijan hyvinvoinnin mahdollistamiseksi, mutta myös teillä ja meillä kaikilla on vastuu. Suhtautukaa innolla opintoihinne, haastakaa itseänne, luokaa uutta, tutustukaa uusiin ihmisiin ja toisiinne, olkaa avoimia, vaikuttakaa yliopistoyhteisössänne ja pitäkää huolta jaksamisestanne. Kikeron sanoin, ystävyys kasvattaa onnea ja vaimentaa kärsimystä kaksinkertaistamalla ilomme ja jakamalla surumme. Me olemme täällä toisiamme varten. Haluan toivottaa kaikille taideyliopistossa opiskeleville, johdolle, opettajille, henkilökunnalle ja koko yhteisölle hyvää avajaispäivää ja onnea lukuvuoteen.
Tusen tack Rafael för performansen och för talet, Johannes. Ja suurkiitos myös vaskiseitsikko Novukselle. Tämän esityksen meille tarjosivat Ilari Pälli, Tuomas Salo, Onni Pietilä, Matias Parikka, Lauri Kilpinen, Aksel Kiviniemi sekä Silja Ronimus. This ceremony marks the start of an academic year for almost 2,000 UniArts students, out of which over 300 are new students. A special welcome to you. Hei Sara, muistatko enää, että millaista olikaan olla ensimmäisen vuoden opiskelija? No, jag måste säga att det var nog spännande, men jag minns i alla fall att det hjälpte mig att vara med i olika studentevenemang och sen också att lära känna de nya studerande. Joten osallistukaa opiskelijayhteisönne tapahtumiin ja seuratkaa ainejärjestöjen ja ylioppilaskunnan toimintaa. Tässä vaiheessa haluaisimme muistuttaa, että tapahtumaa voi seurata myös Auditorio 1:ssä, jossa on livestriimaus ja paljon lisää istumapaikkoja. Next, we'll welcome on stage our special guest speaker, Auli Leskinen. Dimmed by war grey, no way. Ääniharjoituksia toivon tähden. Hyvä taideyliopiston rehtori, hyvä yliopistoyhteisö, hyvät juhlavieraat. Ukrainalainen runoilija Irina Ratusinskaja julkaisi vuonna 1987 omaelämänkerrallisen romaanin Harmaa on toivon väri. Se kertoo hänen elämästään poliittisena vankina Neuvostoliiton vankileirillä 80-luvulla. Vastarinta oli tapahtunut runoja kirjoittamalla. Tuomio 7 vuotta vankeutta vankileireillä, maan sisäistä karkotusta 5 vuotta. Mielipidevangin puoliso sai tietenkin potkut työstään. Otava julkaisi romaanin Olli Kuukasjärven suomentamana. Luin kirjan hyvin nuorena. Se jätti minuun pysyvän jäljen. Se oli aikaa se. Berliinin muuri murtui, Neuvostoliitto romahti, oli paljon toivoa, voimaa, iloa. Kun muuri murtui, istuin kotona, katselin uutisia ja imetin. Poikani oli juuri syntynyt vapaaseen Eurooppaan. En ole koskaan unohtanut Ratusinskajan romaanin nimeä. Miksi harmaa on hänelle toivon väri? Tuo betonin, homeen, tihkusateen ja sinkkiarkkujen hiiren väri. Kirjailija kuvaa hetkeä, jolloin Neuvostoliiton tiedustelupalvelu KGB pidätti hänet. Siviilivaatteet otetaan pois, sukkahousuja ja villahuivia lukuun ottamatta. Huivi pitäisi oikeastaan ottaa pois, koska se on ruudullinen. Sukkia ei oteta pois, vaikka ne olisivat kirkasväriset. Ljuba antaa minulle 2 puuvillaleninkiä. Seuraa leirikuljetuksia, pakkotyötä, jäätäviä talvia, sairautta, pahoinpitelyä, psykologista väkivaltaa. Kirjat, kynät ja paperi otetaan pois. Runoilija ei saa lukea eikä kirjoittaa. Mutta yhtä KGB ei huomaa. Harmaa vanginpuku on koko ajan lähellä Ratusinskajan ihoa. Se on hänen kehonsa läheisin liittolainen. Harmaa vaate koskettaa häntä kaikki nuo vuodet. Harmaasta tulee siis hänelle toivon väri. Irina Ratusinskaja syntyi Odessassa vuonna 1954 ja kuoli 5 vuotta sitten Moskovassa 63-vuotiaana. Hyvät kuulijat, pidän puheeni erikoisena hetkenä, kun suomalaiset yliopistot valmistautuvat uuteen lukukauteen Venäjän hyökkäyssodan aikana, pakolaiskriisin, ympäristökatastrofin ja poliittisen polarisaation veitsen terällä.
Mutta taiteilijat voivat tehdä ääniharjoituksia toivon ja vapauden puolesta. Annan teille esimerkkejä toivon tulenlieskoista, joiden olen nähnyt roihuavan keskellä sotia ja kriisejä maissa, joissa toimittajan ja tutkijan työni vuoksi olen liikkunut. Chile. Sotilasdiktatuuri vuodesta 1973 vuoteen 1990, 17 vuotta. Salaisia pidätyskeskuksia, niitä oli kaikkiaan noin 1300 eri puolilla maata. Maan sisäisiä karkotuksia syrjäisille seuduille ja kielto poistua sieltä. Kidutusta, mielivaltaisia kotietsintöjä, joukkokokoontumiset, ammattiliitot ja sananvapaus kiellettiin. Opiskelijoita ja opettajia vainottiin. Miten toivo voi elää niin kammottavissa olosuhteissa? Asuin Chilessä lapseni kanssa yli 10 vuotta Yle-radion toimittajana ja Suomen Akatemian tutkijana. Opiskelin Chilen valtionyliopistossa taideaineita, alueen maiden kirjallisuutta ja taidehistoriaa. Usein tulibarrikaadit loimusivat tiedekuntani pääoven edessä kadulla. Taidealojen opettajamme tulivat luennoille silmät punaisina kyynelkaasusta. Meillä opiskelijoilla oli mukanamme ohuet huivit, jotka voi sitoa suojaksi sierainten ja suun eteen, kun kyynelkaasu poltti ja kirveli. Olin Chilessä toimittajana usein läsnä, kun joukkohautoja avattiin. Sain todeta, että Atakaman autiomaan kuivassa ilmastossa, syvällä maassa, kidutettujen ja murhattujen vankien maalliset jäännökset ja vaatteet olivat säilyneet ihmeellisen hyvin. Uhrit tunnistettiin ja omaiset voivat haudata heidät. Chilen vallankaappaus oli alkanut Tyynenmeren rannalta Valparaison kaupungista kello 6 aamupäivällä. Se oli eräs tiistaipäivä. Vuorokaudessa armeija otti haltuunsa koko pitkän ja kapean sapelin muotoisen kuparimaan. Vuosia ihmiset pelkäsivät, sillä maahan perustettiin keskitysleirejä ja toisinajattelijoita pudotettiin sotilaiden lentokoneista Andien vuorille ja Tyyneen valtamereen. Sitten alkoi tapahtua. Kansalaisjärjestöt, myös taiteilijat, eivät enää jaksaneet pelätä. He lähtivät kaduille joukoittain. He perustivat taideiskuryhmiä. Tunnetuin oli CADA-ryhmä, Colectivo de Acciones de Arte. Muutaman nuoren kuvataiteilijan ja runoilijan perustama taidekollektiivi oli kekseliäs, rohkea ja ovela. Yllättäen milloin missäkin päin maata he valtasivat julkisen tilan ällistyttävän suurilla performansseillaan, joista on sittemmin tullut käsitetaiteen merkkipaaluja latinalaisen Amerikan nykytaiteen historiassa. Heinäkuu 1981. CADA-ryhmän performanssi Ai Sud-America, Oi Etelä-Amerikka oli alkanut. 6 sotilaslentokonetta lentää laivueessa Santiagon yllä, pudottaen massoittain vastarintaan kehottavia runolentolehtisiä kaupunkiin. CADA-ryhmä, nuo nuoret opiskelijat, olivat saaneet vakuuteltua Chilen armeijan antamaan lennokkinsa heidän käyttöönsä lainaksi. Miksi? Siksi, että taiteesta oli tullut niin metaforista, yhtä suurta allegoriaa. Juntan sotilaat eivät kertakaikkiaan ymmärtäneet, mistä oli kyse. He luulivat tukevansa taidetta ja siten putsaavansa mainettaan. Mutta eivät ymmärtäneet, että taide on luovaa, se kiertää ansat. CADA pudotti 400 000 lentolehtistä Santiagon ylle. Niissä luki runouden ohella muun muassa: jokainen ihminen, joka ottaa kohtalonsa omiin käsiinsä eikä alistu, on taiteilija. Videotaiteilija Lotti Rosenfeld asteli maalia teippipurkkeineen diktaattori Augusto Pinochetin hallituspalatsin eteen pääkaupungissa Santiagossa eräänä päivänä ja veti nopeasti katukaistat erottavien valkoisten kaistamerkkien ylle poikkipuoliset valkoiset maali- ja teippiviivat. Niin asfaltille ilmestyi valkoisten ristien jono.
Rosenfeld valeri ristit bensalla ja sytytti ne palamaan. Äkkiä kukaan ei osannut sanoa, mistä Santiagon kaduille oli ilmestynyt palavia ristinmuotoisia merkkejä, jotka pakottivat liikenteen pysähtymään. Tien kaistamerkit osoittavat meille kulkijoille ja ihmiselle suunnan. Mene tuonne. Käsitetaideteoksellaan Rosenfeld veti poikkiviivan kaistamerkin yli väittäen vastaan. Ei, minä menen toiseen suuntaan. En tottele, en alistu. Kadaryhmä osoitti, että suuri yleisö voi ottaa käyttöön täysin uuden ymmärryksen taiteesta, sellaisen, joka ylittää vallalla olleen salonkitaiteen rajat ja tulee osaksi julkista elämää ja kaupunkitilaa, jopa diktatuurissa. Kada loi toivoa. Chilen keskitysleirillä vankina ollut mies kertoi minulle, että kun hän sittemmin jo pakolaisena Suomessa ja työpaikassaan Helsingin yliopistossa nousee portaita kerroksesta toiseen, hän laskee aina portaiden lukua. Sen hän oppi kulkiessaan side silmillä mielipidevankina Chilen vankiloissa, jotta kykenisi myöhemmin, jos säilyisi hengissä, kertomaan muille, millaisessa paikassa hän oli vankina ollut. Siitä olisi hyötyä ihmisoikeusrikosten tutkijoille. Portaiden luvun laskeminen loi toivoa pimeyteen, jossa hän side silmillään vaelsi. Chileläisen nykykirjallisuuden kielen uudistaja, romaanikirjailija Diamela Eltit on sanonut, että diktatuuri vei häneltä kaiken paitsi ei äidinkieltä. Eltit perusti kaunokirjallisen tuotantonsa luodakseen kumouksen kielessä, ja sen hän myös teki. Hän mursi espanjan kielen narratiiviset rakenteet ja loi uuden kerronnan tavan. Väitöskirjani käsitteli juuri sitä, miten taide voi olla kumouksellista siten, että kapina on taiteen sisäistä laatua, ei pamfletinomaista eikä julistavaa. Hyvät kuulijat, korostan yhteiskunnan ja taiteen välisen jännitteen tärkeyttä merkitysten luojana. Sodan ja kriisin aikakaudella yhteiskunnan ja taiteen sekä politiikan ja taiteen välinen jännite on se, mistä uusi taide syntyy. Kun kansakunnat ovat poikkeustilassa, kuten Ukraina, Venäjä ja Eurooppa tällä hetkellä ovat Venäjän hyökkäyssodan vuoksi, taide saa voimaa ja toivoa toisinajattelusta. Koska taide kuitenkin on aina perusolemukseltaan vapaata, vaikka tyrannihallitukset yrittävät sen vapauden tuhota, taide löytää aina tiensä itseilmaisuun. Yksi ilmaisun muoto on metaforisuus, ja sen piirissä erityisesti allegoria. Taiteella on tapana muuttua allegoriseksi sellaisena historian kausina, kun ilmaisunvapaus kaventuu tai se tuhotaan. Mikä allegoria on? Se on kollektiivinen merkitystihentymä. Se tiivistää kansakunnan tilan. Esimerkiksi Edward Easton maalaus Hyökkäys vuodelta 1899 Suomineidosta pitelemässä kiinni lakikirjastaan Venäjän Kotkan kynsissä on allegoria. Allegoria on tavallaan salakieltä, jonka alistettu kansa tunnistaa. Haiti. Maanjäristys vuonna 2010. Jopa 300 000 ihmistä kuoli ja 1,5 miljoonaa jätti kotinsa. Olin työmatkalla Haitissa. Presidentin palatsi oli luhistunut kuin maahan poljettu täytekakku. Pääkaupunki Port-au-Prince oli yhtä betonimurskaa, törröttäviä vaijareita, kodittomien telttoja silminkantamattomiin. Tein lehtireportaasin maanjäristyksen vauvoista. Port-au-Princessa parikymppisen Norman synnytyspoltot alkoivat, kun eläimet alkoivat käyttäytyä oudosti vaistoten katastrofin. Kun mannelaatat sitten jo hioutuivat toisiaan vasten ja maa järisi, Norma raahautui kadulle synnyttämään. Hän synnytti luhistuvien talojen keskellä. Tyttären nimeksi tuli Kudu Kudu,
eli Haitin kreoliksi maanjäristys. Tapasin Norman kävelevässä ylväänä ja päättäväisin askelin tuhoutuneessa kotikaupungissaan. Hän sanoi etsivänsä ruokaa. Hän ei laskenut katsettaan. Miksi? No, ehkä hän löytäisi kananmunia, kenties banaaneja, aivan varmasti banaaneja. Hän sanoi ja totesi olevansa onnekas, sillä vielä oli toivoa. Olihan lapsi terve, ja vaikka hänen miehensä oli menehtynyt järistyksessä, hänen omat vanhempansa olivat hengissä hänen ja vastasyntyneen lapsen tukena. Haiti on läntisen pallonpuoliskon köyhin valtio. Haitissa opin, että entisten Afrikan orjien muodostamaa kansaa ei ole lannistettu. Heillä toivo virtaa veressä. En voinut kuin ihmetellä heidän ylväyttään. Afrikasta tuodut orjat vapauttivat ensimmäisenä latinalaisen Amerikan maana kotimaansa eurooppalaisesta siirtomaavallasta. Haitin vallankumous lienee maailmassa ainoa mustien vallankumous valkoisten siirtomaaherrojen vallasta, Haitin tapauksessa Ranskasta. Haitissa käydessäni heidän voimaansa ja toivoonsa oli helppo uskoa. Sotiemme aika Suomessa vuosina 1939 ja 1944 saakka. Evakot. Siirtoväen keinot pitää yllä toivoa sekä heidän loputon kaipuunsa kotiin. Oma sukuni pakeni Laatokan rannalta. He olivat evakkoja, eli niin kutsuttuja displaced persons. He menettivät kotinsa, maansa, henkisen uskonnollisen yhteisönsä, esi-isiänsä haudat ja äidinkielensä livvin, joka oli isäni karjalaisen suvun kieli. Sukuni kotikylä lakkasi olemasta 6. heinäkuuta vuonna 1944. Kylän nimi oli Purovaara. Kaikki pakenivat. Olen tehnyt ääniharjoituksia toivon tähden. Olen opetellut laulamaan tuolla kielellä karjalaisia lauluja, jotta sukuni kieli ei minulta unohtuisi. Lapsuuden kodissani isäni puhui suomea, mutta Livviä hän puhui samasta Laatokan kotikylästään sotapaineiden nuoruuden kaveriensa ja ystäviensä kanssa. Kun talvisota syttyi ja hän oli 16-vuotias, kävi niin, että eräänä pakkasaamuna Neuvostoliitto näytti isälleni Einolle sodan julmuuden. Tuona päivänä mummini Elisa lähti lumiselle joelle pyykille ja Eino, perheen vanhin poika, otti tehtäväkseen viedä 7 lasta hevosrattailla isovanhempiensa luokse. Hänen oma isänsä, minun ukkini, oli rintamalla. Yllättäen metsän reunan takaa ilmestyi neuvostoliittolainen maataistelukone. Se lensi kohti isäni ohjastamia hevosrattaita ja tulitti lapsia ja hevosta. Mummini näki kaiken, hän katseli joelta kauhuissaan. Hevonen pillastui, se juoksi hurjasti lumista tietä, mutta kulkupeli ei kaatunut, kenenkään ei osunut. Isäni kokemus luo toivoa. Aina luoti ei osu. Joskus se ei osu yhteenkään lapseen. Ihminen voi pelastua. Evakot, pakolaiset ja heidän lapsensa ovat päältäpäin erilaisia. Heitä ei tunnista, mutta sisältä he ovat samanlaisia. Vielä vanhoina he näkevät samoja unia maasta, jossa kerran yhdessä elivät, vaikka sota olisi lennättänyt heidät kuin akanat tuulessa eri puolille maapalloa, eivätkä he olisi koskaan enää nähneet toisiaan. Sodan suuri tuulenpuhuri. Kun olin pieni, vanhemmat serkkuni naureskelivat karjalaisten isovanhempiemme hassulle puhettavalle. Niin hassua. Minulta meni vuosikymmeniä hahmottaa naurun syy. Me lapset emme ymmärtäneet, että olimme menettämässä sukumme äidin kielen. He puhuivat kielellä, jota me emme ymmärtäneet. Mutta nyt me voimme tehdä yhdessä työtä, jotta Ukrainan pakolaislapset eivät menettäisi omaa kieltään, sillä kieli on kulttuurin sydän ja tulkki.
Nyt voisin laulaa teille. Olen tehnyt livinkielisiä ääniharjoituksia toivon tähden, mutta en laula, sillä minua ujostuttaa ja hävettää. Niin uutterasti sotien varjo tekee tuhoa meidän sieluissamme, että evakon lapsi kainostelee suvun vanhaa kieltä. Ei tohdi laulaa muuten kuin yksin ollessaan. Kaikki taide sen ilmaisijana, millä ei ole enää sanoja, minkä menetimme tai olemme vaarassa menettää, on toivon työkalu. Se on toivon materiaa. Se tuntuu kehossa. Nyt kysynkin teiltä, hyvä yleisö, missä kohden kehoa toivo tuntuu teidän kehossanne? Sydämessä, vatsassa, sukupuolielimissä, jalkapohjissa vai kaikkialla? Vielä siteeraan puolisoni taiteilija Timo Kelarannan esseeteosta 2222. Kun 200 vuotta on kulunut tästä juhlapäivästä ja tästä vuodesta, meitä ei enää ole. Ei kippoja eikä kuppeja. Ehkä muutama digitaalinen tallenne ja kenties joku jälkipolville säilynyt taideteos. Sodan kokenut appiukkoni Kalervo Kelaranta kirjoitti, kaikki päättyy joskus, myös sota. Mikä merkillinen lause. Siteeraan tuota teosta. On vuosi 2222. Ja niin saapuu tuohon tulevaisuuden maahan lauhan talven jälkeen taas uusi kesä. Ikivanha saarni seurailee mäenlaelta, kuinka lapset juoksevat rantaa kohti, kuten aina ennenkin. He liruttavat varpaitaan vedessä, tasapainoilevat aaltojen siloittamia kiviä pitkin ja kiirehtivät kohti uimarantaa. Kun he ovat jo melkein perillä, yksi heistä, pieni poika, seisahtuu. Mikä on se vähän surumielinen ajatus, joka mielen tässä samassa kohdassa aina vangitsee? Kun hän kuulostelee, kuinka uskollisesti laineet liplattavat rantakalliota vasten ja kuinka tuulenvire havisuttelee kaisloja, kuin kuiskailisi jotain, on hän varma, että luonto koostuu elävistä olennoista, sellaisista, jotka muistavat kauas sukupolvien taakse, mutta jotka eivät osaa puhua. Timo Kelaranta, sitaattikirjasta 2222, Buke, Kustantamo. Näin olen sitonut yhteen erilaisia esimerkkejä toivosta ja pyöräytän ne yhdeksi toivon kukkakimpuksi ja ojennan teille. Lopetan puheeni kreikkalaisen mielen tyyneyden filosofin Plutarkoksen mietteisiin toivosta. Suomentaja on Juhana Torkki teoksessa Plutarkos mielen tyyneydestä. Kohtalo voi kietoa sairaudella, viedä omaisuuden, tuhota välit kansaan ja hallitsijan, mutta se ei voi tehdä hyvästä, rohkeasta ja ylevästä ihmisestä katalaa, pelkurivaista, alhaista, kurjaa ja kateellista. Eikä se voi ottaa pois tuota jatkuvasti läsnä olevaa asennetta, josta on elämässä enemmän hyötyä kuin kapteenista merellä. Toivotan sydämestäni hyvää ja turvallista lukuvuoden alkua teille kaikille. Taideyliopisto on vielä aika nuori, mutta meillä on silti jo hienoja rituaaleja, toistuvia perinteitä. Yksi niistä on vuoden alumnien julkistus näin avajaispäivänä. He ovat taideyliopistosta valmistuneita taiteilijoita ja esikuvia, jotka ovat toiminnallaan
jotka ovat toiminnallaan vahvistaneet taidekenttää positiivisilla avauksilla koronapandemian aikana. Otetaan uudestaan. Mä nimittäin onnistuin sotkemaan tuossa tämän ajatuksen. Nimittäin nyt ensin on se perinteinen alumnien kuvaus, joka on se, että he ovat taideyliopistosta valmistuneita taiteilijoita ja esikuvia, jotka ovat toiminnallaan vahvistaneet taiteen ja taiteilijakoulutuksen ainutlaatuista arvoa ja merkitystä. Mutta tänä vuonna valinnassa näkyy myös taiteen rooli ja merkitys kriisin keskellä. Vuoden alumnit ovat taiteilijoita, jotka ovat vahvistaneet taidekenttää positiivisilla avauksillaan koronapandemian aikana. The first of our 3 alumni of the year is an artist who graduated with a Master of Fine Arts degree from the Academy of Fine Arts in 2005, or as I heard later, perhaps in 2007, but that's a question to debate. He has represented Finland at the Venice Biennale, and his works have been on display globally in major exhibitions. During the pandemic, he has boldly validated the arts sector through his video installation Musical Manifest 2022, which deals with topics such as identity, power, fear, and clichés. The work premiered in Europe at Flow Festival in the Suvilahti area of Helsinki in 2022. This alum of the year is media artist Adel Abidin. Welcome. You have the mic. Would you like to say something? No, yes. Well, thank you very much. It's a great honor to be here and say something. I graduated 2007 officially from the academy, but the graduation show was 2005. So to clear and the academy had a beautiful impact in my career. You know, I'm originally from Baghdad, so when I came here, I was like totally an outsider, don't speak the language, don't know anything. So through the academy, I entered the art scene, met all my friends now, and actually built up my whole career so far. So thank you, really, it's a great honor. I don't want to talk a lot. I mean, you guys had lots of speeches. Oh, at least. You can stay here. Toinen vuoden 2022 alumni on dramaturgi, näyttelijä ja muusikko, joka valmistui teatterikorkeakoulusta vuonna 2014. Kaikki tuntevat hänet musiikintekijänä ja hän on itse asiassa opiskellut myös Sibelius Akatemiassa. Vähemmän tunnettua on kuitenkin se, että hän on myös taitava, lahjakas ja innovatiivinen teatterin ammattilainen, joka on tehnyt teatterin kentällä lähes kaikkea mahdollista taiteellista työtä äänisuunnittelusta ohjaamiseen ja kirjoittamisesta näyttelemiseen. Koronakriisin aikana hän toi omalla näkyvyydellään kulttuuri- ja tapahtumakentän äänen kuultavaksi niin kansalle kuin päättäjille. Hän myös tuki suoraan taloudellisesti niitä alan näkymättömiä tekijöitä, jotka putosivat kriisissä ohi kaikkien turvaverkkojen. Hän on dramaturgi, näyttelijä ja muusikko Paula Vesala. Kiitos paljon. Pitääkö mäkin uskalla sanoa jotain spontaanisti? Oli lopulta surullisinta pandemian aikana se, kun me tässä on nyt kuultu kolmannen kulttuuriministerin, pandemia-ajan kulttuuriministerin puhetta. Mäkin olen istunut tällaisessa työryhmässä varmaan siksi, että mä olisin hiljaa. Mutta se, miten meidän piti alkaa muodostaa arvoa taiteelle numeroin ja erilaisin mittarein. Ja varmasti se on tärkeää ja pakollista, mutta lopulta tässä on joukko ihmisiä, jotka kaikki ajattelee luultavasti sillä tavalla, kuten minäkin, että
taide ja kulttuuri on jotain sellaista, jota lopulta ei voi mitata millään numerolla eikä millään saavutuksilla tai vaikuttavuusarvoilla, vaan sen olemassaolo itsessään on elintärkeää meille, enkä mä ainakaan itse oikeastikaan haluaisi olla elossa tai pystyisikään olemaan elossa ilman sitä. Ja lopulta niin on, että se ei ole koskaan hyvää tai huonoa, vaan se pitää myös voida olla älytöntä ja turhaa. Niin se on. En tiedä oikein tämä mikään järkevä puhe, mutta mä toivon, että opiskelijoilla on mielessä rajattomat mahdollisuudet. Se olisi mahtavaa. Pitäkää siitä kiinni. Kolmas vuoden alumni on läsnä vain mielessä, ei fyysisesti, on kiinni toisaalla. Hän tuli aikoinaan opiskelemaan Sibelius Akatemiaan päätähtäimenään orkesterimuusikon ura. Hän soitti ensin viulua ja sitten alttoviulua, mutta innostui sitten kapellimestarin tehtävästä ja suoritti orkesterin johdon diplomin vuonna 2012 parhain arvosanoin. Tänään hän on yksi maailman kysytyimmistä kapellimestareista ja toimii muun muassa Sinfonia Lahden ylikapellimestarina, kansainvälisen Sibelius-festivaalin taiteellisena johtajana sekä maailmankuulun BBC-sinfoniaorkesterin päävierailijana. Koronapandemian aikana hän on tullut tunnetuksi myös aktiivisena yhteiskunnallisena keskustelijana, joka kävi näkyvää julkista keskustelua rauhan ja ihmisoikeuksien puolesta jo ennen Venäjän hyökkäystä Ukrainaan. Hän on kapellimestari Dalia Stasevska. Tässä ei tarvitse mitään videota olla. Ei. Lämpimät onnittelut meidän aivan kertakaikkisen upeille alumneille. Onnea vielä kerran vuoden alumneille. Kiitos juhlapuhuja Auli Leskinen sekä kiitos esityksestäsi Ville Laurinkoski. Avajaistilaisuutemme alkaakin jo lähestyä pikkuhiljaa loppuaan. Tack för er alla som har kommit hit på plats och en väldigt stor tack till vårt produktionsteam. The Bachelor exhibition of the Academy of Fine Arts is starting now in the Mill. So now it is time to have a drink and some cake and enjoy the rest of the evening in good company. Lämmin kiitos meidän puolestamme. Seuraavaksi ohjelmassa on kuvataideakatemialaisten kandinäyttely, joka alkaa tuolla myllyn puolella. Luulenkin, että pikkuhiljaa alamme kuulla jonkinlaisia kutsuhuutoja sieltä päin. Ottakaa champagnea, kakkua, nauttikaa esityksistä. Kiitos kaikille.